Fotonordic X Nadihammoda podcast. Fotonordic X podcast numero en muista enää kuinka monta ja avaks me aina samalla viisteen, tiedä. Hy tervetuloa ja hyvää päivää kaikille. Tänään vieraana Pia Maria Rautio Morjens. Terve. Mikä fiilis? Hermostunut mut ja hyvä, <laughs> mutta sen se tiesitkin. Sen, sen, sen vielä tiesin. Tota, um, um, se on ensimmäinen Nice, ja vieras, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos tästä kunniasta. Ja, ja tota, haluan sukeltaa heti syvää, syvää päähän. Onko sinulla mitään agendaa siinä, että mies ja nainen ja valokuvaaja ja... Onko sinulle mitään väliä? onko sinulla jotain aktivismia siinä, että siellä girl poweria edustat tai jotain? Onko puretaan tämä nyt heti pois. Mä luulen, että ei mulla varmaan ole niin vahvasti kuin voisi olla. Että jotain huomioita ehkä teen joistain ilmiöistä. Mm. Miten, miten kuvataan, miten puhutaan, miten kritisoidaan mistäkin. Mm. Ehkä, ehkä vähän, mutta en mä ole ehkä kuitenkaan semmoinen mun mielestä kuvaajan kuvaaja. Ja tekee sitten niin, mitä tekee, sillä otteella mikä on. Eikä se liity silleen mulle sukupuolelle, mutta mä en ole niin semmoinen niin, tyyppi, joka ajattelisi asioita silleen. Hirveän sukupuolet tulee Kiitos kiitos, koska mä olen ihan samaa mieltä. Ihmiset tekee mitä tekee ja jos olet hyvä tekijä, inspiroiva tekijä jossain, niin mitä silloin väli sukupuolella? Me ajattelen niin ja ilmeisesti ajattelet samoten ja siinä kuulitte ihmiset. Näkeks tuossa, hei, onneksi olkoon, dude, Kol auta minua. Kolmas perättäinen kulta mitalli, kultavoitto, mitalli ykköspalkinto samasta kategoriasta back to back kolme vuotta putkea ja se oli, mikä se, mikä se on se kategoria? Uh, people on Portrait. Ja se, mi, People on, mikä se on se tapa, tai sen, niin sen, kisan järjestäjä, onko, niitä on varmaan, siis sun pitää opettaa nyt minuun tuossa, mm -hmm. siis, ja pala, pureudutaan siihen, että se kisaat paljon sun kuvilla, niin tota, voiko sanoa paljon? Eikö se, että sehän kolme kertaa jo voittanut, niin kultaa, niin tota, Onko erilaisia, se joku järjestöorganisaatio, mikä niitä järjestää? Miten se toimii se no, Tämä oli, tää oli niin FEPin, eli Federation of European, hetken, Professional European Photographers. Dude. Nyt saattaa mennä väärin, mutta se on niin FEP. Joo. Se järjestö ja FEP Awards se on se kilpailu. Se on kerran vuodessa. Se on nyt, onko se nyt 11 vuotta järjestetty okay. sitä? Sitä kilpailua mä oon nyt siihen osallistunut sitten kolme kertaa. Ja se on osallistunut muihinkin Joo, mulla on muutamia, mihin mä olen tuohon Finnish Photo Warsiin tykän osallistua. Ja sitten siihen, mä sanoisin jenkki mutta sehän on kansainvälinen se A Portrait Masters siinä. Minun kauheasti kiinnostaa se, se, niin se koko skene tavallaan, että me, me on ainoa myönnytys, minkä me annon, että me me on aina, tietysti, Koulalla ja me on aina miettinyt, että vittu menikinä kilpaile tai taiteelle ei voi kilpailla kaikki. Nyt me on itselleni perä, että me osallistuu tuon Voice of Finlandiin. No se nyt oli Vasalan bucket juttu, mitä mm. ikinä. Mutta jotenkin me mietin, että me laittaisin omaa matskuun kilpailuun, niin se ei mahu mulle niin kuin henkilökohtaisesti, että se ollenkaan. Mikä sulle on siinä ki kisamisesta niin se juttu, ja mistä se niin kun alkoi, se innostus se kisaamiseen? Oh, oh, oh. No tota, ehkä mä oon vähän kilpailuhenkinen. ehkä se on semmoinen driving force, semmoinen mikä niinku saa mut hmm. sitten tekemään muuten kannattamattomia kuvauksia. <laughs> <laughs> e, mutta, mutta tavallaan <laughs> ehkä se on ollut semmoinen itsensä kehittämisen muoto mulle. Se tuli ulkopuolelta. Mä en nyt olisiko se ollut Karppisen Antti, joka sanoi, että pitäisi, kannattaisi Joo. osallistua tai näin, että Antika ollaan paljon, paljon tätä aihetta tai ollaan niin yhdessä tätä kisapolkua käyty niin sanotusti, että hän on niinku ollut paljon jeesinä siinä ja, ja myös muistaakseni se idea tuli sieltä, että ei, sehän on nyt tulikin muistoin kättyä. Yes. Olen osallistunut Nastola-lehden kesäkuvakilpailuun vuonna 90, ehkä kaksi, kolme, ja tota, voitiin sen kesäkuvakilpailun semmoisella okay. tyttö- ponikuvalla. Että ehkä siinä on kuitenkin, ehkä tämä on kuitenkin niin kuin lähtö, lähtöisin niin kuin itsestä tällainen. Että vois, äh, niin kuin, mä ymmärrän kyllä hyvin, että jos joku ei halua kilpailla tai ei ehdi kilpailla, ja, niin mä ymmärrän sen täysin. Mikä sulla, mielestä... mikä sulla on se juttu siinä sitten? Mikä niin se, se juttu? Niissä, niissä itsensä puskeminen ja riman nostaminen tavallaan. Miltä se, miten se voitto sitten siinä tarkoittaa sulle? <coughs> niin. Mä ehkä, tai en ehkä vaan, mä oon toivonut, että mä saisin siitä itse luottamusta, itse varmuutta mm. ja kaikkea tällaista, mutta se on varmaan vähän semmoinen pohjaton, pohjaton kuilu mulla, että voi olla, että se, en mä nyt tiedä mikä määrä voittoa missä kisoissa nyt niin kuin sitä, että jos ei se, se täytyy rakentaa jostain muualta. Se oli ehkä mulla ajatus siinä, että nyt mä niin kuin sitten – koska en ole opiskellut paljon valokuvausta, niin se olisi jonkinlainen tapa meritoitua. Ehkä, niin ehkä niinku muiden silmissä, mutta itse nyt sitten on aina niin. Mun mielestä toi on tosi, tosi makea toi, toi pointti, että se et opiskelu valokuvasta. Eikä, eikä pointti siis ole se, että, että tota tarvis. Me on itse oppinut, jos itse oppinut. Eikö niin? Pitkälti on mä nyt hajakursseja käynyt, joo, mutta joo. En ole, en ole akateemisesti koulutettu enkä. Eikä se oikeastaan niin kuin, minä en tiedä, käykö se edes tähän meidän hommaan, et, et, minä me en tiedä. Me käynyt. ne antaa varmaan jotkut tietyt raamit, eikö niin, varmaan, ja sitten jotkut eväät alkuunsa, mutta kyllä se, me aina liputan siitä virheiden tekemistä ja perseellä puhua, me, me se on miten me, me on kasvanut joka helvetin asiassa, me kannatan sitä edelleenkin. Ö, minun kiinnostaa se, se matka, siis me ollaan puhuttu paljon valokuvauksesta ja a, a, asioista ja elämästä ja sun muusta. Niin, niin tota, ja yksi, yksi mikä, mikä tota, mistä me keskusteltiin kanssa, mitä me sulle sanoin, niin se on niinku, on aika vaikea sun juttu viiä, niinku mennä, tiiä, että, että mihinkä se voi mennä vielä, tiedätkö? Ja sitten me on nähnyt nyt viime aikoina, kun sä oot alkanut tuomaan sit niinku alas sitä tosi siis pelkistettyä, pelkistettyä, pelkistettyä. Niin missä sinä luet, missä, missä sinä menet itse valokuvauksessa? Me tiedän, että tämä on vaikea kysymys sulle, mutta, mutta missä sinä menet tällä hetkellä? Onko ambitio vielä jotenkin isompaa tai jotain, vai sitten mennä toiseen suuntaan, vai missä, missä se niinku menee? No mä voin ihan sanoa, että tuo aiku, aikuvan tuleminen ja se murros, mitä se on nyt niinku tekemässä, niin se on ihan ajanut mua niinku pois sellaisesta fantasiatyylistä, hyvin rakennetusta, monimutkaisesta ja kikkailevasta ja kaikki efektit ja kaikki mm. mausteet ja kaikki, mitä voit kuvalle tehdä, niin tee Joo. pois sieltä, että et, niin pikemminkin et yrittäisi niin kuin kohti vähempää, että mitä vähemmän sille kuvalle tarttisi tehdä vaikka editissä, niin se olisi niin kuin parempi, koska se on sitten taas vähän niin kuin kauempana siitä, minkä, minkälaista niin kuin se AI-kuva on tavallaan, jos siinä on mitään järkeä. Mutta no. et, et, niin varmaan on, on edelleen ambitioita ja edelleen haluaisi tehdä jotain eeppistä, mutta sitten mä oon myös aika kyllästynyt siihen, että sitä on vähän niin kuin odotettu, että aina pitäisi olla huikeaa tai eeppistä, kun no. ei se, niin kuin, ne vaatii aina tiettyjä resursseja, aina sitä ei niin kuin ole, että voisiko siinä valokuvassa olla muita ansioita. Ja mä oon ehkä nyt just semmoisessa, että mä en oikein nyt tiedä, mihin mä haluaisin mennä, enkä mä enää tiedä, mikä on musta niinku semmoinen hyvä kuva. tai kyllä mm. <tai mä en tiedä, mikä on hyvä mutta semmonen niinku oikein niinku <tai> tiedät, että tässä kuvassa on kaikki. Joo, joo. En mä edes tiedä. Me on <tai> paljon, paljon, toitottanut sitä, sitä, o, otetaan joku, mulle ei nyt ole esimerkki heittää tämä sun ruutu tai joku, mutta tota, kuinka paljon sul jää? virheitä sinne, minkä sieltä, jätät se tahalles, tai annat se jossain vaiheessa, vaan haet se sitten sille, että sul sekoaa jo pää. Mikä sun niin kun? Koska mie voin sanoa omasta kanssa, että me nautin jotenkin suunnattomasti siitä, että, että mulla on virheitä mun kuvissa ja me jätän tietoisesti sinne ja, ja sitten me pystyn aina menemään eteenpäin parantaa ja muistuttaa, että ne jää muistoksi mulle itselleen, että älä tee noin. No en noin radikaali, mä en ole. Mut, mut, mä oon ollut, siis mä, oon, on vähän semmoista, sille mä sanon selektiivistä perfektionistia, että mä niin tietyissä asioissa oon, mutta sitten suurimmassa osassa asiassa en oo. Mutta valokuvaus on ollut yksi semmoinen, ja kuvat, mitkä mä oon niin halunnut ensinnäkin kuvannut paljon niin volyymiä, ja sitten valinnut sieltä vain yksi tai kaksi, mitkä editoin, ja sitten editoinut niin, että sinne ei jäisi mitään, mistä joku voisi huomauttaa. Mulla on teoria tähän. Mä aloitin, niin kun, mä oon aika ö, siinä oman muotokuvauspolun alussa, niin julkaisin paljon Facebookin semmoisessa kansainvälisessä ryhmässä, mutta se oli silti vähän semmoinen jenkkipainotteinen mm. ryhmä. Julkaisin paljon siellä ja sieltä saa rakentavaa kritiikkiä. Ja tota, mä aloin pelkästään kritiikkiä niin paljon kuin Tietenkin kun mä paljon altistin niiden niin sille kritiikille, mm. en, siis se tuntui pahalta, mutta sitten se niinku tavallaan tottuu, koska useimmat niistä oli ihan, niinku, oli ihan validei pointteja. Että okei, no ihan totta jo, että tulee typistymään. Ja no ihan totta, että on vähän toi varjo tossa ja ihan totta, että menee näin. Ja sitten tota, Hetkinen. niin, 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 sitten mä aloin niin jo, mulla oli jo niin kuin semmoinen, joku tässä näin semmoinen koko ryhmän kaikki mielipiteet niin täällä, kun mä tein, että nyt ei voi kuvata tosta, nyt ei voi, nyt täytyy katsoa toi linja, nyt täytyy katsoa toi kulma, ja nyt täytyy toinen nenää leuka, nyt täytyy toi menee tohon kiinni, ja nyt täytyy... että tavallaan niin mä, kun mä kuvasin jo, mutta mä myös kadotin siinä samalla vähän sit iloa, mm. joo, koska joo. mä jo niin kuvatessa niin eliminoin niitä, mistä joku voisi jotain sanoa. Että tavallaan niin mä niin kuitenkin sisäistin ne, kritiikit ja kaikki ne, ne, ne niinku pointit jotenkin. Nyt mä en ole enää pitkä aikaa, onko sitä ryhmää enää olemassa, mutta tavallaan se on se, mistä mä niinku, lähdin oman muotokuvauksen kanssa ja opin tosi paljon siellä, mutta sitten samalla niinku, vähän ehkä kadotin just sen, että tarpeeksi kaiken olla niinku, kauhean pohdittua, mietittyä, ei mikään lyhene, ettei mikään linja tai mikään varjo tai mikään. Puhe tai otsikolla niin kuin Yhteisön ja kulttuurin paine, niin toihan on just sitä. Ja, ja yhdestä podcastista kuulin tämän pointin, että et se vaatii rohkeutta ja ego repii itsensä pois siitä yhteisön ja kulttuurin paineesta ja, ja, ja tehdä omaa juttuun. Ja toihan, että mun kysymys on tavallaan se niinku sille tyypille, koska oot tota tehnyt, että et, tuota, kuvat se sitellä siis sinä siinä niin. niin. niin, niin. niin Eikö se, on, se, on, tavallaan niin kuin aika, no, no, mun mielestä se on aika surullista, tiedätkö? Ja se on vitu raastavaa ja kaikki. Ja sitten jos on herkkä ihminen, niin kuin oot, niin, niin tota, voi mennä yöunetkin jopa. Niin, joo, ja mä, joo, mä, oon ehkä su suhtautunut silleen niin kuin aika tinkimättömästi tähän hommaan. Hmm. Ja, ja, sitten mä oon myös niin kuin sisäistänyt semmoisia ulkoisia odotuksia, ulkoisia kaikkia, miettimättä sitä, että no mikä tuottaa mulle iloa, mikä musta on niin niin kuin hip ja cool ja, ja näin, että tota, kyllä mä sen, sen niin kuin huomaan. Mä, mä vastasinko mä lopulta siihen kysymykseen, että nyt, nyt mä oon vähän ikään kuin ehkä jättänyt sinne jotain semmoista, en mä sano virheitä, mutta vähän semmoista säröä tai Joo. särmää tai sellaista, että siinä olisi vähän jotain hengittävyyttä, koska mä oon ehkä kärsinyt siitä oman tuotannon tietystä staattisuudesta tai semmoisesta, koska si, siinä on niin että ikään kuin onko se sitten jo liian, onko se sitten vähän jäykkä, onko se semmoinen liian pohdittu, mietitty, hinkattu, Joo. Yö, semmoinen, se, se lopputulos. Niin mä oon nyt halunnut siitä vähän vapautua, että mitä jos siinä ei olisikaan niin kaikki niin kuin perfektoitu. Koska mun, mun, mun mielestä tässä tulee se, jotenkin sun, sun kohdalla tosi makeasti se esimerkki, se case and point siitä, siitä niin hullusta intohimoista. teetkö, et millä niinku teet ja et niinku, ää, se teet että miten tavallaan se, raja siinä, että, et, et parhaimmilla ja pahimmillaan se intohimo ja se liekki, kun on niin vitun kova, että et se voi polttaa, mutta sitten se voi saa sinut tekemään niinku ihan älyttömiä juttuja, teetkö? ja sen kanssa itse, että mi, missä ne, niinku, ne rajat niinku, menee, missä se rima on, niin me voisin kuvitella, että se on varmaan meillä aika samat, että meidän omat rimat niin kuin, on aika pitun korkealla. Tiedäkö? Ne näyttäytyy eri tavalla, meillä joka ihmisellä on omat. Niin ne. Mutta joissain tilanteissa, niin minäkin me, tein tuossa tota, pari, pari suuttiin, mitä mulla on ollut, että on, on, on ollut, on ollut tota, style ja, ja, ajatus ja kaikki, ja mä oon esituottanut yhtäkin. No se on se yksi tota, harniska hommasetti en tiedä muistat sitä, ja, Mä sanon nyt ihan suoraan, mä sen ihmisillekin, kenen kanssa, mun mielestä se meni ihan päin vittuun. Ja mul kesti niinku kolme päivää toipua siitä. Ja siis tein joskus pari kuukautta sitten Me esituotiin sitten niinku kolme viikkoa tai jotain ja piirsin kuvat ja, ja hankin kamat ja, niin se, se tiputti aika, aika kovaa se, se meni niinku, jo ihan ok, ruutui pari mut, mut, ja pari happy accidents on siellä seas, mutta se kokonaisuus tietysti niin vesittyy niin kuin ihan täysin. Me kyllä tiedät, että se, se itsensä niin piiskaaminen on aika moisto. Joo, ja kolme päivää on kyllä aika kevyttä kamaa. <haha> mulle se, rinalla, se oli mulle, mulle, mulle niin kuin kolme päivää on vielä aika, aika perus, perus itsensä ruoskinta ja masennuksen syvät vedet. Että kyllä mulla niin kuin voi mennä ihan siis viikkokausia. Siis mä oon ihan, mutta et, se on jo, siis sille voi ihan nauraa. Siis on ihan, siis se, on, mä niin kuin, mutta siihen väliin niinku tuntuu, että on se kumma, ettei se perkele vaan hajoa. Että se niinku aina kokoaa itsensä sieltä, että tota, mä oon vähän sellainen, se, mutta että et, et, et voisi vähän vähempikin riittää. Mulle kerran riittää se kolme päivää. Joo. Mutta se voi kestää, kyllä se kolme viikkoakin voi mennä joskus joku. Mutta että, <coughs> mutta että, mut et, tota, ja aika harvoin huomaan, että se mistä on vähän niin kuin, mikä haluaisin muuttaa itsessä, niin mä aika harvoin saan semmoista onnistumisen tunnetta, että, että mä taputtaisin itteeni olalle, että Hyvä. Se on tosi, nyt, niin kuin, nyt, nyt hyvä. Se on kyllä tosi perseestä, koska sitten sit pitäisi saada se ihmisen niin kuin enemmän. Ja tämä, tämä, en tiedä, mistä se se armon saa itsellesi, mutta tota, on, se on tuo pää, pääkopas. Mutta minä tajun, niin minä, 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 se, se on, kun se on se iso liekki, niin me ollaan tosi armottomia silloin. Mutta mulla on sitten taas vähän ehkä semmoinen et, tietynlainen oli haista paska mentaliteetti sit taas tietyissä asioissa, sit me vaan niinku pystyn, me niinku vaan päästän, et ihan sama. Kun me tiedän, että seuraava, me korjaan sen sitten seuraavalla kerralla. Ja just se viime, viime aikoina älyäminen mulle, että et ne on vaan kuvia. Mm. Dude, ne, ne, vittu elämää ja kuolemana. Ne on saatana vaan kuvia ja se voi tehdä niitä lisää. Että ymmärrät että jos me oltaisiin nyt miekkakädästi, että nyt vittu se kuolee, että se olisi vähän toinen juttu. Niin, niin mä oon verrannut itse niinku vaikka terveydenalan, tai vaikka, vaikka kirurgeihin tai näin, että silloin Joo. on tärkeää onnistua siinä, mitä he tekevät. <laughs> mutta että, että tässä ei ole, tämä ei ole niinku elämä ja kuoleman kysymys. Vaikka se voi niinku tuntua Eikun siltä, se, jos jo... joskus tulee, varsinkin petty, pettymys, on, on vaikea sietää sitä. Et niinku, et, et, <laughs> niinku, niin, tota, mutta, että niin, mutta mä oon itse miettinyt, että tämä nyt on vaan niin Niinku Ja useimmiten se näyttäytyy mulle vähän erinäköisenä kuin sitten vaikka, äh, vaikka mallille tai, tai asiakkaalle Joo. tai, tai yle, suurelle yleisölle. Että mä ehkä itse olen odottanut jotain ja se ei ole täyttynyt ja mun mielestä sit niin kuin, se on maailmanloppu. <laughs> se on maailmanloppu sen niinku <laughs> aika, mitä se nyt sitten kestääkään. Mutta, että, tota... Mistä... Siinä on, siin on, siin on, pitänyt sullakin laittaa tunteja likoon, että, että saat ton, ton, toi style ja toi tatsi, mikä sul tänään on. Niin siinä on pitänyt laittaa tunteja. Mutta mistä se on, lähteekö se 92 ponia tyttökuvasta vai lähteekö se myöhemmin, mistä sulla on lähtenyt valokuvaus ylipäänsä liikenteeseen? No mä oon tosiaan niin kun perheen kameroilla näillä tällaisilla filmipokkareilla niin kuin, tykännyt kyllä kuvata he- heppatyttönä. Kuvasin paljon hevosia ja, ja sitten tota, varmaan luontoa ja tämmöistä. Tietenkin mä, oon kuvislukion käynyt ja siellä on ollut kuviskursseja, mm. ei kuviskursseja, kun siis kuvauskursseja. Ja tota, niin kuin, että on saanut sitten tuntumaan siihen järjestelmäkameraan ja sitten... Joo, joo. Se varmaan siinä omien lasten syntymän myötä sitten Ah. aloin niitä, niitä tuota, kuvaamaan, että tavallaan mä olen niin kuin lapsia, omia lapsiani kuvaamalla oppinut sitten suurimman osan siitä, mitä mä niin muotokuvaukset. Ensin luonnonvalossa, ulkona, sitten ikkunavalossa sitten mä ostin salamoita, mitä enemmän sitten oli noita salamoita, niin sen parempihan se kuva sitten oli, kun oli viisi salamaa ja sitten oli se vaihe, ja mikä on mielestäni aika yleistä. No. Ja, ja, sitten tota, niin kuin sieltä se on, että tavallaan kuvat, ja kuvataide ja kaikki tämmöiset visuaaliset asiat on aina ollut mulle tärkeitä. Mä oon oh. näin. Oon hakenut kuvataideakatemiaa lukiosta. Mä en, ei perkele tottanen mua, niin Sitten mä aloin. Menin muualle opiskelemaan sitten, että, oh, että äl... tota... Haistakaa. <laughs> no emme, mutta että... Tuota, no, <laughs> Sori, no, minä näytin sun puolesta. Joo, no niin. <laughs> mutta tota ei, mutta että, ehkä, ehkä, ehkä ei olisi kannattanut luovuttaa. Että mä olen ehkä ajatellut, on niin kuin ajattu, Ajattelut, että jos mä oikeasti olisin hyvä, niin mä pääsisin yrittämällä sinne, minne mä mm. haluan. Ja sitten kun ei päässyt, niin on mi Mistä se toi, toi tota, Dude, kun mi sit vo... onko sille jotain genre-nimeä tollaiselle? Mitä... Siellä on esimerkiksi, mitä Karpinen tekee ja sitten tekee, eiks niin, samaa. Se, siellä on se tietty skene. Ja niitä on Suomessakin ja varmaan maailma, maailma, maailmalla ei vielä enemmän, mutta... Se tietty semmoinen staili rekvisiittaa, kaikki, niin onko sille jotain sellaista, onko se niinku taite, artistic portrait tai joku, mikä, mikä sille on se nimi niinku? Onko sille jotain, äh, no, jotain no, Antikin tekee monenlaista kuvaa ja se on tekee, monenlaista, mutta että varmaan nyt tarkoitat sellaista, no niin kuin rakennettua muotokuvaa, niin. mutta olisiko, se on, en mä tiedä, sille on kisoissa kategoria Creative Portrait, joo. mutta se on myös vähän semmoista Fine Art Portrait. Okay, tai Fine Art Portrait käsittää aika paljon kaikenlaista. Mm. Et, et, niin kuin, mä en ehkä nyt vähän, mä en, niin, mä en hirveästi niin enää rakasta editointia. Mä en tykkään, niin mä en ole ikinä, tai en, en ole pitkältikään tykännyt siis tehdä komposiitteja. en ole siinä mikään erityisen hyvä, Joo. Ö, eikä se ole mua kuin niinku inspiroinut. Joo. Ehkä mä, ehkä mä menen aika paljon sen oman inspiraation, vähän tuuliajolla sen inspiraation Joo, on jo, mukaan, jo. Että, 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 että se ei ole niin kuin kiinnostanut mua. Et mä niinku, kyllä mä editoin, mutta mä editoin niin kuin ehkä just ihoa ja sävyä Joo. ja semmoisia asioita tykkään, mutta en nyt just varsinaisesti, että mä kauheasti elementtejä niin varmaan jos mä harjoittelisin sitä ja tulisin hyväksi, niin mä saattaisin tykätä siitä, mutta mä en ole nyt jaksanut on sitä työtä. Jos sattuisi, tulee hyväksi kolme kultaa putke vittu sun kanssa. Tuota, äh, mistä se maailma aukesi? Kun valokuva voi tehdä kaikenlaista, mistä se oma soundi, onko, se, onko sulla semmoisia, niin kuin mä aina suurmestareista puhun, mistä sä oot saanut kiinni siitä, että tämä on sun se, niin kuin se, oma, oma soundi, mistä se on lähtenyt? Mä en olisi pysty silleen, mulla ei ole sellaisia suurmestareita tai mulla ei ole sellaista mm. niin kuin silleen hirveästi idoleita. Joo. Ja enemmän ehdottomasti mun pitäisi tutustua niin kuin, äh, nyt mä oon vähän, vähän nyt mennyt sinne 40-luvun, 50-luvun, 60-luvun isoihin nimiin, jotka niin kuin tavallaan sitä varsinkin tota, muoti, muotikuvaa tekin. Mä vähän nyt sieltä niin kuin, vai tuleeko se sieltä, kun sä olet niissä val niitä. valokuvausryhmissä sitten, tuleeko sieltä, näkyykö siellä niinku esimerkkejä? Ja... Me yritän vaan kartoittaa, että mistä se, niinku se soundi on niinku syntynyt sulle. Varmaan joku, en mä, no instas mä varmaan eniten niinku plärään kuvia, mutta en mä siltikään me ehkä silleen niin kuin, mä mene niin kuin, mä vaan telen kuvia, en mä tiedä. mä en, en, mä osaa osa, osa sanoa. Ja sehän on niinku rakentunut, tota, on rakentunut niinku palanen kerrallaan mä jotain viisi vuotta sitten, kuusi vuotta sitten, en mä voi tietää kuinka monta vuotta sitten mä joskus sanoin, että niin mä haluan tämän tämmöisen painterly portrait, maala, sorry mä käytän siis englannin kertaan. Ei se haittaa. Niin tota, ö, siis maalauksellisen muotokuvan, mä haluan oppia valaisemaan ja editoimaan Ja sitten mulle tuli semmoinen missio siitä, että mä haluan nyt oppia se, sen, sen haltuun. se oli ehkä semmoinen. Ja sitten mä aloin tietenkin etsimään sillä hakusanalla, kuka sitä tekisi ja miten sitä tehtäisiin, miten se kannattaa valaista, että siitä saa sitten editissä irti. Ja nyt mä oon mielestäni niin kuin saavuttanut sen, mua ei enää kiinnosta se niin paljon, mua niin kiinnostaa muut asiat. Että vähän niin kuin aina ajattelee, että haluaa päästä johonkin, jonkin tyyppiseen äm, niin kuin, niin vaikka ehkä joku Gemmi Vaud Binnendik on yksi, upeita, joka on ollut mulla semmoisena nimenä, jonka, joka töitä mä oon ihaillut ja, näin. Mä en ehkä edi, editin osalta on niin, mutta hänellä on niin upeita niin kuin stylauksia ja se hieno tunnelma, niin ehkä, ehkä niin kuin. Oliko se, se kirja, mikä sulla oli studiolla? Onko se se iso coffee table book? se on toi, toi. Vai se oli joku toinen? Se on joku toinen. Se on toi on niin huono nimissä. Oh, toi, toi, toi. No se tulee myöhemmin. Se, tulee se myöhemmin. on se Wonderland. Joo, joo, joo. Mutta mä, en, mä en todella huono. <laughs> tota, nää ehkä, ehkä aukeaa tää, vielä sitten, tää, su sukelletaan sun pään sisään vielä syvemmällä. Ootko valmis? Onko kuulijat valmiita? Ne on, ne, ne, ne on villasukat ja jalassa ja kahvikuppi kädessä, ne ottaa innolla tunteita kuvien takaa. Lähdetään tästä. Mm. Minä pyysin siis, minä aina, aina, pyydän vieraita kolme neljä ruutua, mitkä tarkoittaa niille jotain. On ne omia tai sitten, mitkä on ollut inspiraatioksi, niin se lähetit mulle tuossa noin tänään. Kerro. Joo, on vaikea niin kuin katsoa omia kuvia ja ajatella, niin kuin, että miksi, miksi, kaikki on tavallaan tärkeitä ja sitten tavallaan onko mikään tärkeää. Mä on vähän semmoinen, mutta mm. tämä, tämä Ray of Light-niminen kuva, niin mä, niin kuin päät, mä menin, menin taas, mä olin silloin vielä tuolla tiilisalissa helmikuvaajien kotipaikassa luonnonvalostudiossa. mä sinne tota, siellä rakensin tällaisen, tai ei, en mä edes rakentanut, vaan mä menin sinne mun tyttären kanssa ilman, että olisi ihan hirveästi käryä, että niin kuin mitä tekisi. Mä muistan, että se on semmoinen pukeutumissermi ja mä mietin, että voisiko sitä raosta niin kuin jotenkin saada sen valon semmoisena niin kapeana. Sitten mä vaan mietin, niin kuin, että miten se käytännössä sen täytyisi olla niin kuin mahdollisimman kova eli kaukana ja tiukka ja sitten vähän keltaista keeliä. ja ajattelin, että voisiko se toimia. No sitten mä tilkitsin sitä, että olisi semmoinen kapea niin kuin, aukko, niin tilkitsin sitä pukeutumissermiä ja sanoin, tai että laitetaan kirpispaita kirppis, tästä ja miten laitettaisiin vähän jotain simmeriä naamaa ja nutturaa. Ja, ja tota, et se oli hyvin semmoinen kotikutoinen juttu, eikä ilman minkälaista suunnitelmaa mä vaihti, että mä haluan niinku nyt saada sen. Ja sitten se niin se valaisu. Oli vähän säätö, siinä oli sininen keli ja siinä oli no. sanoa niinku kaksi valoa tavallaan, niin tota, Ja tämä on luonnonvalolla? Ei, vaan. ei, kun se, ei. se studio oli luonnonvalo, mutta niin, mä niin, nyt sit... vaan, jo en mä ymmärrä, miksi mä sanoin sen, koska se liity mihinkään se luonnollisuudesta, mutta kuitenkin, että, että ei, ei, nykyinen studio, niin oli se paikka. Ja tota, mulla oli ehkä semmoinen vähän, ehkä jossain ryhmässä, en siihen nyt mennessä, sen enempää, oli kritisoitu mun tapaa kuvata. Ja... No mitä oli, min, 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 minu, oli kritisoitu, minua oli kritisoitu, joo ei, mutta no, tämä nyt ole. Mä lupasin rönsyydyä, että tässä sitten tulee. No niin, let's niin, go. Tota, niin tota... Tota, tota, olin kohdennut kritiikkiä. Mielestäni osittain aiheetonta, mutta tietenkin jos jollekin tulee semmoisia negatunteita mun kuvia katsellessa, niin by all means, sitten se varmasti on niin. Niin ö, mulla oli jonkinlainen semmoinen näyttämisen halu, että voi vittu perkele nyt, anteeksi, piip piip. Niin tota, nyt, mä teen jotain sitten eri lailla. Niin mulla oli sitten tämä, että mä haluan kokeilla tätä ja, ja sitten tota, Sitten se editointi oli myöskin aikaa, se raakaruuto ei näyttänyt ihan noin saturoidulta. että mä aika paljon niin kuin dumppasin highlightteja ja, ja tein, joo, joo. tein vähän myös ja siis yleisesti yleensä ottaen, mutta että, ja toi ei ollut mitenkään hirveän helppo ottaa, kun sinne ei mulla jo oikein tilaa liikkua siinä mm. ja näin, mutta mun mielestä siinä on ihana tunnelma ja se oli jotenkin semmoinen, että mä pystyin siihen saamaan semmoisen jännän, metallisen, helmiäisen fiiliksen siihen, niin mä olin, koin onnistumista siinä. Niin kun, ja mä pidän ö, siitä ilmeestä ja sit tunnelmasta siinä kuvassa toki myös, mutta että se oli jonkinlainen semmoinen, mä halusin osoittaa muille ja itselleni, että mä pystyn tekemään jotain niin kuin tota, uudenlaista muunlaista ja sitten, juuri. niin. Me, se, se kuva oli kuva... vähän uutta minua. Se oli niin kuin se. Niin. Se kuvat kanonilla. Joo. Onko sulla jotain, minkä olisi tekniikkaa, jos puhun, mutta kiinnostavaa se, että mikä, onko se 2470 vai 85 50, mikä sun yleensä go to linssi on, kun sä teet tätä? Mitä sä teet? Öö, mulla on nyt ollut 50 millinen ja sitten 85 millinen. En, en kuollakseni muista, mikä tuossa oli. Joo, joo. mulla on silloin, mulla vaihtunut silloin, nyt runko, runko silloin, tässä, ei. että olisiko siinä voinut olla, olla ehkä, en mä sano, mä en sano tuohon nyt mitään, mikä mulla olisi kiinni, mutta 85 50 millisellä tykkään kuvata. Tämä on siis tosi makee sun tytär Taika. Joo. Mie, mie, ja sit pojasta sotit viimeksi nyt, pellava pää. Niin joo, pienin. Joo. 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 Me voi ymmärtää, miten ne on niin makeasti niissä kuvissa, siis, dude, wow. Jos joku miettii, että ottaisi lapsistaan kuvia ja niin ne sitten katsoo surulta, että on mun poika, tuo mun tytär, niin ne on jotenkin vaan, ne, ne antaa, niin ne herättää ne ruudut, niiden läsnäolo. Tätäkin kun katsoo, niin, niin mikä rauha siinä on ja kaikki semmoinen tarina tai joku. Ja mä, mä, se on ehkä se, mun, mulla on sanottu, tai ja on, puhutaankin, että kuvissa olisi hyvä olla tarina, niin mulle se tarina tulee, mä koen sen niin, että ennen kaikkea niistä tunnelmista, mikä Joo. niissä niinku on. Ja, ja, nimenomaan tuttuja lasten kanssa, jotka nyt sattuu olemaan omia, niin tota, <laughs> tota, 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 se, se, että he tietää, mitä mä odotan, ja mä usein siis tietenkin, mitä pienempi lapsi, sen enemmän mä niinku ehkä tai ehkä vaan siis joudunkin ikään kuin puheella ohjaamaan no. ja näin, mutta monesti ollaan myös hiljaa, kun he tietää, että mä en halua sit hymyä ja mä en halua sitä mökötystä, vaan mä haluan sen niin semmoisen tietyn rennon, no. rennon katseen. Ja, ja niin kuin tavallaan he on oppinut, he myös tietää, että kun he ovat niin, niin se kuvaus loppuu nopeammin. <laughs> <laughs> niin, se, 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 siitä suoraan jatkokysymys, että... että... Onko sun lapset aina niin ei, taas? Vai onko ne innoissaan? No, on ollut vaiheita, kun niin se äidillä... Niin Joo, sitten iästä, Ja sitten mä oon myös kuvannut tosi paljon, että kun mulla on tullut, niin on ollut aikaa ja sitten inspiraatiota, niin kuvasin jossain vaiheessa lähes joka viikko. Mutta nyt se on enemmänkin niin kuin muutaman kerran vuodessa otetaan semmoinen päivä. Joka, niin se, se niin kuin jossain vaiheessa meni kyllä yli, yli mulla. <häätä> kun <hätäätä kun <hätäätäätä> mä hain sitä, mä, siihenkin mulla on selitys. <hätäätä> ei en näe nyt enää ketään lohduta, mutta, mutta että tavallaan mä oon aina halunnut, mua oon jäänyt joku vaivaamaan, että olisi ollut muuten onnistunut mm. kuvaus, mutta voi hitsi, kun mä en tajunnut, että tota, tota, tota. Ja sitten mä haluan niin kuin ikään kuin vielä kun nyt, kun se valo tulee tuot suunnasta, niin mä haluaisin vielä korjata sen. Mä vähän niin kuin sitä samaa asiaa lähden taas uudelleen tekemään pienin variaatioin. Ja että mä, oppis, että mä korjaisin sen virheen. No, mä ehkä olen korjannut sen virheen, mutta sen mulla joku muu ärsyttämään. Vitsi, olikin niin rohtuneet noin huulat, että täytyykin. Tai mitä tahansa. Että tavallaan niin kuin, mä oon niin kuin jatkanut niin kauan, kunnes mä oon voinut sanoa, että no niin, se oli tässä. Että nyt mä, oon, on. Nyt mä oon niin kuin tavallaan, että se, se on tätä perfektoimista, mikä on niin kuin ollut, ollut Mulla niin kuin, öö, niin taipumuksena, <coughs> mutta mut, <että> tavallaan <coughs> niin kun, että on mennyt yli ja lapset on olleet, otte, että vieläkö taas, mutta nyt on sen verran harvakseltaan kuvannut ja heitä on kolme, niin voi aina niin kuin, jos nyt keväänä on kuvannut kahta, niin sitten se kolmas tietää, että joskus viimeistään syksyllä vuoro, <coughs> mutta mä myös niin kuin, he saa siitä kuvauspalkkion, koska se on, niin paljon kuin mä halusin, että se olisi heidän juttu, niin enemmän se kuitenkin mun juttu on ollut. Olen, anta, olen sanonut, että jos tulee vastaan kuvia, niin ottakaa talteen, niin minä suunnitellaan teidän kanssa jotain, mutta ei ole tullut. Onko se kuvauspalkkio lauantai-pussi? Tota, kyllä se... Vai se enemmän niin kuin jotain... Tyttärelle ihan riihikuivaa rahaa, kiitos. Ja sitten oh, tota... <laughs> Joo, silloin kyllä. varmaan enemmän käteistä kuin mulla. Ihan sika hyvä. Joo, mutta että... No mut se, mutta se oppii, kato homman jo alkuun, saa kameran eteen. Niin mutta ja sitten pienimmällen etenkin niinku herkut, herkut. Ihan parasta. Et, tota, mutta aina on, ovat saaneet, että en ole riistänyt heitä, vaan tota, aina mut ovat se, tosi, lähteneet sitten. Tosi siistiä. Joo. Tota, sitten me se pitkin ja näitä inspiraation aiheita täältä mulle, mulle pommitit, pommitit menemään, niin No o, mä, en, te... niin, mä en ehkä silleen inspiroidu, niin kuin... Ei se, älä... Mä is... Joo, joo, jo, <tuh> joo, no niin. Arnold Newmanin, Otto Frankin. Siis lähinnä esimerkkinä siitä, mutta myöskin 40-luvulla 50-luvulla ja 60-luvullakin niin kuin interiörit on ollut kauniita, mm. kadut on ollut kauniita, ei ole ollut niin paljon niin kuin mainoksia ja rumiakylttejä ja kieltoja ja autot on ollut hienoja ja tyylit on ollut, Mies, miehet on puketunut, naisten puketunut, on ollut hattuja, kaikkia keppejä, kävelykeppejä, kaikki on ollut niin kuin siistimpää, joo, joo. niin mua on niin kuin se kiehto on osa, että en mä voi, ei enää ole sen näköistä, kaikki on täyteen rakennettu rumalla arkkitehtuurilla ja autot on kauheita ja kaikkea, mutta tota, niin, niin tässä ehkä just sen ympäristön valjastaminen sille hahmolle, ketä kuvataan. Tietenkin Newmankin on kuvannut hyvin ikonisia henkilöitä, Joo. että siinä tullaan myös sit siihen, mutta, mutta eivät niinku ikonisen näköisiä välttämättä. Et tietämättä kuka niissä on, ne on silti vaikuttavia muotokuvia, vaikka mä en tietäisi, että on maailman kuulu säveltäjä tai kirjailija tai, tai arkkitehti tai, tai filmitähti, niin silti ne on niinku hienoja. Mutta tota, et se, miten mä nyt sanoisin, se elementtien sovittaminen yhteen sen muotokuvattavan kanssa, niin se on niinku semmoista tosi inspiroivaa. Se oli käynyt Kuopio. Joo. Kuopiossa se oli, oli, pieni valokuvamuseo. Mus, museo. Mikä se? VB-valokuvakeskus, näin mä valokuva. Joo. Ja tota, se kävit siellä me näin että olet käynyt ja sitten me menin sinne tota masterclassia tekemään sitten me, me vaan kävelin yhtäkkiä ohi sit, ja saman tien muistin, et, ei. me kävelin puol vielä, oli menossa syömään. Me puol kävelimme. että hei dude mene, niin kun, miten sä teet? Niin kun mene. Ja mulla oli joku sellainen, että maksaa ja kaikki. sitten me vaan muistin, että sä olit käynyt siellä ja se on siinä. Me käynyin ympäri, me menin takaisin sinne ja oli sen arvosta, koska... Öö, esimerkiksi tämä seuraava ruutu, tämä. Mm. Niin tästä oli tehty niin kuin ne, ei spreadsheetti, call sheet, kun mikä se on se, missä näkyy ne kaikki sinne, Jesus, ai jumala, mikä se on nimeltä, ampukami. Se, tota se, anyway. No en mäkään tiedä, mäkin tiedän, ja missä on tietysti, puhut. Missä, missä on kuvia näin ja sitten se valkkaa, mutta mikä tässä on mielenkiintoista, jos ihmiset, äh, Arnold Newman, Käykää tsekkaamassa ja ettikää tämä kyseinen ruutu, mikä tässä ruudulla nyt näkyy, niin miten on rajauksella väliä? Tämä ei tosiaan ole otettu näin. Se on ollut ihan koko kuva mm. Igor Stravinskista ja sitten sen jälkeen se on rajaamalla miettinyt ja hakenut sen muotokielen siihen. Se oli ihan hämmentävää, kun se näit ne kaikki vaiheet mm. siellä, siellä näyttelyssä. Joo, mä, mä otin kuvankin siitä vielä just tuoreesti. muistan, jo. muistan niin, just sen, niin, se aukas niin, kuin niin paljon. Ja sitten muistat se sellaista, että se kuvas artisteista, taiteilijoista, mitä ikinä maalareita, niin kaikki potretit oli vaakaa. Muistat se sitä? Se herätti, ymmärrätkö, jos me otetaan potretti. Kahden suhde kolmea, se kameran pystyy. Jumalauta, ne oli vaakakuvia kaikki. Ja sitten se oli kolmanneksi tai joku ja sitten oli sitä tilaa mm -hmm. näköä. Se, se, herätti mulle niin kuin paljon, että okei, okay, se, jotenkin se tuli vain sellainen niin kuin tosi tyhmä, että okei, tolleenkin voi tehdä. Kyllä, yleensä potretti on potretti, mutta eihän se Herra voi tehdä sen vaakaa ja, ja sommitella, miten, miten, haluat. Ja käykää ihmiset tutkimassa Arnold Newmanin matsku. Siellä on, siellä oli, ja mikä mulle oli siinä hämmentävää, niin me en tiennyt koko kaverin olemassaolosta. Ennen kuin olit käynyt siellä ja sitten vasta me itse kävin siellä ja tutustuin mm. siihen. Minun hävetti. <laughs> minä, niin kuin, ja mikin niin olen opiskellut kuitenkin ummet ja lammet, niin aina sieltä löytyy jotain mm. uutta. Se on tosi makea tässä hommasta. Ja siis sommittelu ja graafiset muodot on mulle, niin kuin näissäkin monissa on, on vahvoja elementtejä, ja miten ne on niin kuin valjastettu siihen, että ne ei, niin kuin, ähm, mitä voisi sanoa, ne ei varasta sitä, vaan ne, niin kuin tukee, ne tukee sitä hahmoa ja, ja ne niin kuin tekee sen kuvan. Onko siellä sitten nuotti, nuottivihkot siellä takana tuomassa kontrastia siluetille, tai onko se sitten joku pään ympärillä oleva. Mua on niinku aina, aina se kiehtonut. Graafi, graafiset Joo. muodot, totta kai ne on visuaalisesti kiinnostavia. Niinku Mä en niinku ole ihan sommittelu, no on friikki varmaan muutenkin, mutta sommittelu friikki etenkin, että et mua niinku kiinnostaa. Mä aina katselen crop overlayillä erilaisia Joo. vaihtoehtoja ja tutkin ja sitten niinku myös tutkin näkemiäni kuviaan vähän silleen. Niinku, että... Koska tiedätkö mikä mulle tässä, tämä on Grand Piano se auki se luukku, no. niin mulla tuli nytte tästä mieleen se, että et, tavallaan sen Stravinskin niinku musa, että se on niinku isompi kuin se. Eikö se, eik se tule läpi? Mm -hmm. et, tavallaan se, mitä se, te, niin se musiikki ja mitä sen tuotanto ja kaikki, niin se on niinku, et se on pieni ihminen, vaan tuolla välikappale jollekin, että se, mm -hmm. mitä se on kanavoinut tähän maailmaan, että se musa on niin isompi kuin se. Joo, totta. Eikö se ole aika hullu? Nyt minä niinku tajusin ehkä, mikä siinä on voinut, että minkä takia tuo hallitsen on paljon tuo, Piano, niin kuin Grand Piano toi, se on toi, se edustaa ehkä sitä musiikkia, joka on isompi kuin se. Niin, niin ihmisen Ko mittakaava on ihmisen niin. mittakaava ja sitten ja sit sen, se... Sun, tavallaan se katalogi ja sun tuo, tuote ja kaikki, se on niin kuin, Koska mitä me laitetaan ulos, niin me hallinnoida sitten sehän menee sitten jo... Varsinkin musiikissa, niin sehän ottaa i ihmisten elämässä ihan omat tarinat. Jokaiselle joku biisi ja sanat ja kaikki, nehän merkkaa ihan omaa. Ei niin. se on enää tekijän niin käsissä. Mm valokuvan ehkä tietyllä tavalla, jokainen hän tulkitsee valokuvia sitten, miten itse haluaa, mutta tota, kyllä se musiikissa vielä, vielä vahvistuu ja olipas hauska, hauska Joo, no siinä on, niin jos nyt joku nimi, niin Lynch Adler. Oh, joo. on, on joskus, no hänen töihinsä tutustun, varmaan niin Instagramista tuli mulle ja pidän hänen tyylistä tosi paljon. Se alkaa olemaan nyt vähän sliipattu ja, ja näin, mutta mun, mun, siihen silmiini. Mutta kuitenkin niin kuin ihailen kovasti. Ja joskus mä näin jotain niin kuin, jonkun jännän valon mukaan. mä kysyin siltä, laitan niin viestiä. Ah. Ja hän vastasi mulle. Ja se mulle jäi niin, niin, hyvä fiilis, että hän niin kuin, Vastaa, siitä joo, on kyllä joo. vuosia, siitä on vuosia, siitä on varmaan viisi, siitä on tosi monta vuotta. Mutta niin mulle tuli niin, kuin niin hyvä fiilis, fiilis hänestä, hän paljon tekee YouTubeen siis ja, ja niin kuin, joo, videoita, videoita tuota paljon ja, joo. ja hienoa kuvaa ja, ja upeita niin konsepteja ja kaikkea, että jotenkin tommoinen. siinäkin on se graafinen muoto, siinä on se jyrkkä valo, mut, mut just, ja kuvan kaunis malli ja hieno meikki ja kaikki tietenkin, mutta että, et mulla on nämä graafiset muodot, mulla on nyt myös toi op optinen snuutti ja niin kun, tai mitä Gobo-projektori, niin tota, pystyisin, ja on tehnyt kiite sillä kaikenlaista. Mm. Mä en tiedä, onko mä nyt vähän kasvanut siitäkin, että kun sitä alkanut näkemään. Mä en tiedä, että mä en ole oikein koskaan ollut kiinnostunut tekemään ihan hirveästi sitä, mitä kaikki muut tekee. Eli onko tässä nyt se, eessä, se mm -mm. että hiljaksi, että se tota, laitat myytiin kaikki vaihtoja ostat tuon leikan. 50 millisen manuaalia, ja sitten alat kuvaavaa mustavalkoisia ruutuja. No on se yksi skenaario, Onks? on se yksi skenaario. Eikä, eikä. ja nyt, nyt, tänä vuonna, jos olisit vuosi sitten kysynyt sitä, mm. niin olisin pitänyt sitä hyvin epätodennäköisenä. Joo. Nyt mä en ole sanonut, että se olisi mahdotonta, mutta ehkä en nyt ihan heti. Me muistamme, seurasin Lindsay Adleria, jossa vaiheessa, mutta sitten me kyllästyin, mutta mun ehkä pitäisi, en miksi me kyllä, jo, joku siinä oli, mutta tota, mun ehkä pitää ottaa se uudestaan haltuun, sitten mennään eteenpäin. Mitä Joo, on. tämä on, on, tää on mulle niin tuttu kuva, ja vähän niin kuin löytynyt tuossa varmaan niin kuin viime, viime talvena. Mä en muista vaan se on niin vaikea se. Aleksandra Zaborowska. Niin, Hän, hänen niin kuin, siinä on vähemmän, se on jotenkin vähemmän niin kuin mankelin läpi menneen oloista. Joo. Vaikea niin kuin sit se, se, niin kuin sanoa ja hänellä ehkä kun mulla on nyt tämä missio, että miten niinku tavallisuudesta voisi saada mieleenpainuvaa. Että et jos, jos niinku ei ole ikoniset kasvot tai ei ole huippumalli tai ei ole sitä huippua muotia tai ei ole huippua meikkiä tai mitä tahansa, aika pitkälti omat työt on kuitenkin mulla aika koti, kun tosiaan muutama kertoja on ollut ilo, niin ilo ö, työskennellä hiusammattilaisten ja meikkiammattilaisten kanssa, ja se on aina upeata, mutta useimmiten näissä omissa projekteissa, niin se on aika kotikutosta mulla tavallaan, että miten tavallisista esineistä, asioista, vaatteista voisi saada jotain semmoista sykähdyttävää. Vaikea sanoa, niin tässäkin on vaan takki tuotu ja näin. Joo, mutta tällähän se, tässähän ne tavallaan ne, niin kuin minä aina sanon, että, että ota puhutteleva mustavalkoinen ruutu, potretti tai joku, ja sitten aletaan juttelemaan valokuvasta. Niin tässä on muotokieli ja kaikki, siinä on joku storia. Tähän pysäyttää hetkeksi ainakin katsoa, että mitä tässä tapahtuu, mitä se tarkoittaa. Mm. Ja se on tehtävä, mun mielestä tehtävä on silloin suoritettu. Eikö niin? Niin, joo, että mua on niinku toi, no kontrastit ja... Joo, niin joo. Kiehto, kiehto. Siinä on saman, saman tota, kun mä en osaa että se on sama malli. On sama malli, niin. joo. Niin, tota, Siinä varmaan tytärtään kuvaa niin, tota, <laughs> niin, tiedä. varmaan olisiko se auringonvalo sitten kuitenkin. Ja, tota. On joo. Ja siinä on niinku hieno hi hiuksen pörsyys ja sitten hieno se niin, valosommittelu. Tämä ihana muotokieli tässäkin. Niin, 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 just noi... sen. Niin, ja mikä tekee hyvää. Mehän sekoon linjoista, ja viivoista, valosta, varjosta, kaari. Me, me, se on niinku mun. Mie en, en itse sano, jos se pyytäisit minun suunnittelemaan niin kuin graafisesti jotain, niin mä oon ihan paska. Siis mä, älä pyydä muuta graafista suunnittelua, koska mä alan vaan niin palloja ja ymmärrät, että se niin ihan mätä siinä. Mutta sitten taas se niin kuin linja ja viiva ja kaari. Ja tavallaan tässäkin näistä tulee, mitä me on alkanut siis tota, ja maalaajia niin kuin, ö, opiskelemaan. Ja just se shape tavallaan, että, että miten niinku, me nyt puran tässä, meti pystyn me piirtämään mutta se shape tavallaan, että miten musta linkittyy, näet se. Tämä niinku kaikki, että ne on niinku shapeja, tiedätkö? Että musta on niinku musta pala erikseen ja sitten valkoinen on, tässähän se näkyy tässä edellisessä, että on niinku valkoinen asia, sitten on musta näin ja se linkittyy tuolta, menee niinku, menee hullun puheeksi nyt, mutta tota, se on kauhean mielenkiintoista niinku, ja sitten minä olen alkanut sillä, sillä, kun me opin tämän asian, niin me palasin katsoa mun kuvia, että onko siellä sitä, niin niitä shapeja erikseen. Ja, ja, kyllä siellä joissain on, ja mun ajatus just on, mä toistan tietysti niin tässä paljon, mutta miettiä, että miten niitä saisi niinku tietoisesti. Mutta ehkä se, että me kyllä teen tosi intuitiolla paljon, että me vaan jäljestäpäin, kun me katson mun ruutu, että miten me helvetissä me niinku ton... Mutta se on toistojen kautta, se vaan tulee intuitiolla jostain, että näin. Niin, ja kyllä tietenkin itse pidän ehkä itteni aika analyyttisena ihmisenä ja on, on niitä kuva, mitä voisi sanoa, kuvis, kuvisopintoja tai näin, mm. että ikään kuin on, aina kun olen nähnyt kuvan, niin mä olen yrittänyt miettiä, mikä siinä toimii, mikä siinä ei toimi, miten se toimisi paremmin, mikä sen ehkä rikkoo, mikä tekee siitä kiinnostavan ja silleen valo, valolliset asiat, kun mä, missä mä kävelenkin, niin mä katson, a oh, valo, oh, oh. että se on välillä välillä, tekisi mieli niin kuin naksat, mutta en saa naksautettua pois, mutta että, niin kun, että silloinhan koko elämän on käyttänyt siihen, että tutkii tai analysoi mm. jotain. Ja mulla se on ollut valokuvat, mainoskuvat, lehtien kuvat, taidekuvat, maalaukset, kaikki, kaikki mitä mä näen. Tai kadulla, miten menee joku varjo tai miten... Mi, Mut missä. Sehän on... tuottaa vaan sinne sun kirjastoon. Sehän ammennat, sehän, on työkaluja sitten. Niin, niin. Toi, toi nä, Mitä sä ikinä näet, niin sehän, ja just se, että se ahnehdit niinku kuvia ja kaikkia ja, ja, ahmit niitä, niin sehän tulee vaan sit, sehän väkisin tulee ulos siihen sun tekemiseen kaikki. Niin voi olla, että se sieltä tulee. Ei, ei, koska että, jos sinä vaan tuijotat seinää ja istut himas ja toivot jotain, niin ei siitä Sun pitää olla aktiivinen ja se inspiraatio on, missä, missä ikinä puhutte taivasta. Ja se ei välttämättä tietoinen, Vo, ehkä, mutta kun sä katot ja tutkit, esimerkiksi kasvoja, kun tuosta kävelee rautatieasemalle, sulla tulee satoja kasvoja. Niin sehän on mielenkiintoisia juttuja, mm -hmm. staileja ja kaikkia. Mm -hmm. Niistä voi aina tarttua, mm -hmm. tarttua jotain. Mitä mm -hmm. tämä tarkoittaa? Ja, ja, aina ei muuten niin kuin, inspiraatiota edes ole ja joskus täytyy valkaa tekemään. Just näin. Tai niin kuin, mulla mä oon kokenut, että mulla ei välttämättä... Niinku, Mun on vaikea saada välillä inspiraatiot, se on varmaan ihan niin pään sisäinen <laughs> ongelma, mutta sitten täytyy vaan mennä ja tehdä ja sitten sieltä joko syntyy jotain hienoa tai sitten ei, ei, synny, mutta että jotain sieltä nyt aina yleensä me on. Me, on, me on siitä, että, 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 että se voit mennä kuvauksiin, puhutaan vaikka omasta, omasta projektista, niin, niin, tota, missä ne panokset on taas itsellä niin rimat korkealla, niin, niin, me on alkanut ottaa sen, että me aina olla. Me, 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 mulla on se kuva ja ajatus, mitä me ollaan tekemässä, mutta sitten se pitää ottaa se ihmisen, toinen, toisen ihmisen energiaa mukaan siihen. Ja se keskustelu, kai sitten siitä vaan syntyy, mitä siitä syntyy. Edelleenkin, ne on vaan kuvia ja miten lisää. Et se on auttanut minua, mieti oikeasti sitä, miettikää ihmiset sitä ajatusta, että, että päästätte irti siitä, että nämä on vaan kuvia. Nämä ei ole elämää ja kuolema, se on tärkeimpiäkin asioita kuin helvetin valokuva. Mm. Mutta se on sun skillsetti, se on sun harrastus, se teet ja kaikki, mutta silti ne on vain valokuvia, niin sitten kun me annoin tavallaan päästin, koska irti päästäminen monessa asiassa, niin sitten se tuo sen takaisin. Se niin aukeaa ihan eri tavalla kuin että sä puristat saatana mm. kovaa hampaa tirvessä. Niin, niin sitten se alkaa tuottaa sellaista omanlaista, niin kun, se alkaa antaa hyvää niin sulle itsellesi ihan eri tavalla. Kun se vaan päästät sen asian irti, nyt on valokuvia, mitä sitten? Meni nyt näin ja oli tässä. Ja... Mutta sitten siellä on joku, koska se sunkin ammattitaito ja sun tekniikka ja kaikki, niin se pystyt, in, sehän teet intuitiolla, hän sun tarvitse miettiä tekniikoita ja mitä. Sehän vaan otat sen sermin ja mietit näin ja siis näet sen kuvan jo ja sen rakennat kaiken kuin käsityöläinen, että se saat sen ruudun, mikä sitten, se otat jo sen ja raaka on mitä on ja sit se istut edittiin ja sit rakennat sen, sen tiedät jo, mitä sä oot tekemässä. Mm. Et sit ei niinku tarvi ei sit tarvi puristaa sitä, niin kuin me sanoin ne, pari setti, mitä me tos noin tein, me saan kolmen päivän morkikset, niin me puristin ihan saatanasta liikaa. Me mulla on niinku odotukset, referenssiä, muudia, kaikkia mm -hmm. ihan perseelle, niin ja, ja jotenkin, mä oon mä vähän silleen, mä en niin osaa sanoa, mun pitäisi enemmän, mä koen, että mun pitäisi enemmän suunnitella. Enemmän ottaa sitä ruutupaperia suunnitella ja haalia niin kuin vaikka rekvisiittaa tai mm -hmm. näin, niin kuin su suunnitella kerta kaikkiaan, että mitä ja mistä ja mit, mitä näin ja en mä nyt sitten tiedä. Mä oon aika, aika kivoi kuvia saanut ilman yhtään minkäänlaista, joo, joo. Niinku, jos puhutaan nyt tunnelmasta tai valosta no. tai jostain tällaisesta. Ei ehkä nyt niin, niin rakennettuja mutta kuitenkin. Että et ikään kuin luottaa siihen, että pystyy sillä kuvaushetkellä tekemään oikeita ratkaisuja ja viemään sitä kohti sitä, että siitä tulee niinku kiva, että... Niin, että mä oon vähän niin kuin sanoi, että sitten sano, pitäisikö enemmän suunnitella, vaan mennään mennä nyt tällä, että mennään studiolle ja katsoo, mitä sieltä löytyy, ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu, ja sitten tykätäänkö me, mistä me tykätään, niin sitä lisää, mistä me ei tykätä, sitä vähemmän, ja tavallaan se on ollut aika iso mun resepti, Joo. jos on aikaa, Joo. Että, että tavallaan kokeilee ja katsoo, mistä tykkää, mitä tulee, ja tuleeko mitään, ja sitten, ja näin, että et, et aina se suunnittelu voi olla, että silloin sä niinku, Silloin sä niin kiinnityt johonkin, mm. että sulla on joku nyt tavoite tässä ja siihen pääsemiksi täytyy tehdä näitä ja näitä asioita. Sä et ehkä huomaa jotain, että hei itse asiassa tuo käytävällähän muuten on upea toi valo. Mm. Tai, tai näin, kun, hei, kun mä, mä, mä tekemään studiokuvaa, niin ei me voi mennä käytävälle. Tai näin. Joo. Tavallaan niin kuin, että, että on avoimempi kuin ihmisen pitäisi olla niin avoin. Kyllä. Et, et, avoin sitten varmaan myös sille vuorovaikutukselle. Tässä mulla olisi paljon opittavaa siinä, mutta että niin Auki. Okay. auki. Ja sitten ö, havainnoi ja sitten tekee niitä kokeiluja. Vähän, mä vähän sillä alka, aika pitkälle teen kaikenlaisia kokeiluja. Mitä tämä tarkoittaa? No, siinä on ihan hitsin niinku make toi tyyli ja tunnelma ja sitten valo ja editointi ja sitten toi monokromaattinen sävymaailma. Jotenkin se, se oli niinku semmoinen, mä pallasin siihen niin monta kertaa uudestaan. Että tota... no, siinä on nyt sitten graafinen muoto ja, ja ehkä sellainen <coughs>, hieman yllättävä toi värien yhdistelmä. Et vi vihreä ei, on kokonaisuus vaikeana, mä pidän itse vihreästä, mutta tota, jotenkin hirveän monesti kuvissa sitten siitä hankkiutuu sitä vihreästä eroon. Mutta tuossa se, se toimii, ehkä tuon tumman ihon sävyn Asiosta, että on niinku tumma ja vaalean kontrastin ansiosta. mutta vähän semmoinen yllättävä, kuinka helppo se olisi, jos siinä olisi punainen tai turkoosi tai mikä nyt vielä. Joku. Mm. Mm, missä me mennään nyt tässä vaiheessa, miltä toi kesänä, että onko sinulla suunniteltu, onko esimerkiksi tälle vuotta vielä tota kilpailuhommia tulossa, oletko päättänyt osallistua tänä vuonna? No Finnish Photovars on syksyllä, mm. tai varmaan kesällä täytyy jättää kuvat. Sitten Portrait Mastersin toinen kierros on. Niihin mä varmaan, varmaan osallistun. Ja sitten taas on keväällä on sitten Uus Feppi. Ei, mulla ei ole niin monta kisaa, mihin mä osallistun. Mulla on niin pari-kolme vuodessa. Ja meinaat Jos mulla on matsku, niin kyllä mä osallistun. Mutta en mä sitten aio justiinsa puristaa sitä, että jos mulla ei ole yhtään fiilistä tehdä mitään, kisakuvia. Niin onko se, on, onko, se, kisakuva aina, että se on kisakuva? Että se tiedät, että se on kisakuva, eikä sellainen, että sä se oot kuvannut jonkun, että me lähdetään tämän huvikseen. Onko se aina tekemällä tehty, että se on kisakuva? Ei, ei sitä oikein voi. Kyllä aina, kun on lähtenyt tekemään kisakuvaa, niin silloin on tullut kauhean hyviä kuvia. Mm. Se on, se on se, vähän Joo. se puristamishomma, että ne joko, jo, kyllä niin kuin, on ehkä oppinut vähän harjaantumaan siinä, että mikä mm. voisi menestyä missäkin kategoriassa no. ehkäpä, mutta silti mä heitän usein vähän enemmän niitä kuvia sinne ja monasti ne, mitkä mä ajattelin, että pärjää, ei pärjää ja sitten taas toisinpäin, että ei, no. ei sitä, sehän on juurista kiinni. Joo, joo. <laughs> niin aina nämä on tämmöisiä vähän, puhun sitä vähän niin kuin, että montako arpaa ostaa tyyppisesti, <laughs> että, että, että tota, nehän on niin makuasioita ja, ja tällaisia, Miten sulle tämä tempaus, tämä kilpailusta, kun puhutaan, kun se voitti se tekoälykuva? Minkä se kaveri oli laittanut, Muistat sitä? Niin se, missä oli se joku kaksi naishahmoa niin. ja joku sähköteema. Niin, Joo. kun se oli laittanut sen tahalle, että se on tekoäly tehty ja sitten se voitti sen niin mm -hmm. se antoi pal palkinnon takaisin. Tai yritti ää... antaa, en muista, otti sitä vastaan. Mutta tiedän siis keissin, aina Ai, mitä mieltä siitä. Niin, mitä, mitä, se herätti tuntemuksia? No, että juuri ei tunnista, ja niitä on yhä vaikeampi tunnistaa, niitä aikuvia, niin aikuviksi käsitellyistä kuvista. Ja niin kuin, olen, tota, on, huolissani? Liikuttaako se et, minua? En, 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 en sanoa. Mun mielestä ää, se oli makea juttu, niin hauskaa. Mun mielestä siinä on pari huumoria, keskisormen näyttöä ja se, se oli hyvä anarkia mun mielestä. Niin, Mutta muute, muuten niinku, ei se, se oli vaan hyvä anarkia mun mielestä, niin. että semmoinen niinku, osoitus, kattokaa, kattokaa nyt vähän niitä, niitä tota, kuvia tarkemmin, mitä sieltä niin, laitetaan. Mulle niinku, AI-kuvat ei ole, kun nehän ei ole valokuvia, kun on kuvia. Mm. Ja, ja ne on enemmän digitaidetta ja ne on tota, ihan omanlaisensa maailma. Ehkä toivoisin vaan sitä avoimuutta ottamatta tähän keissiin kantaa, sitä avoimuutta, että moni, moni niinku, julkaisee aikuvia ja johtaa yleisöä harhaan tietoisesti, ei, ei ilmaise missään, että tätä mm. ihmistä ei ole olemassa, että tämä on aikuva. Ja mä niin toivoisin semmoista avoimuutta siinä, siinä että tota, kun esitellään niitä kuvia, niin tehdään se selväksi, että tämä, on, tämä ei ole valokuva, vaan mm. tota, aikuva. En mä tiedä, mä oon vähän ehkä vanhan aikainen tässä. Mä en ole nyt niin menettänyt sydäntä näille, näille AI-jutuille, että, että, vähän niin seurannut ja ihailut toki hieno hieno tota, hienoa kuvia, mutta kun mulle se ei ole valokuvaa, niin en mä sitten ole silleen. Tai hei se ole olekaan valokuvaa, mutta on tavallaan. Onko muuta projektia? Vieläkö teillä on tota studio turvassa siellä Lahdessa? Turvassa? Hmm. No ei ole nyt ainakaan mitään irtisanomishommia tullut, että so, rakennemme tilalle ravintolan poistukaa. Joo, muistan tähän viimeksi, mennessä. kun oli, oli puhe, että se on vähän niin kuin toistaiseksi tai jotenkin. Tai siinä mutta, on joku, jo, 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 joku semmoinen epämäärä. Sitä rakennusta siis niin kuin saneerataan tai näin, niin, mutta, niin, mutta me ollaan neljänneskerroksessa, kerroksessa nyt siellä ykköskerroksessa, niin kai tässä on aikaa vielä. Mutta eihän nyt voi suhtautua mihinkään, että kaikki on ikuista. Joo, ei, niin, jo. ei ole mitään, ei mitään, toistaiseksi jatketaan siellä. Ja, ja on, ylihuomiselle on, on mulla on malli tulossa ja on, on vähän tämmöistä muoti, muotikuvatyyppistä, no. ehkä jollain twistillä, mikä varmaan sitten tulee siellä, kun pyörittelen peukoa studiolla 15 minuuttia ennen kuin malli tulee, niin toivottavasti tulee joku. <laughs> Ei ole mulla jotain vähän, joo, joo, vähän joo. Mutta, mutta, semmoista niin kuin, varmaan jotain valon tutkimista ja tällaista vähän, vähän niin kuin Eli opiskelu jatkuu. Opiskelu jatkuu. Opiskelu jatkuu. Pia Maria Rautio, kiitos oikein paljon. Kiitos. Foto Nordic X Nadi podcast.